Moikka! Ja tervetuloa tälle videolle, missä mä näytän, miten Adobe Expressin webpagea voi käyttää portfolion tai oppimispäiväkirjan pohjana. Ja ihan ekana mennään tonne Adobe Expressin sivuille. Sen löytää ihan kun laittaa hakukoneeseen Adobe Express. Ja sieltä kirjautumalla niin tarvii olla tili, mutta ilmainen riittää kuitenkin tämän tekemiseen. Tästä etusivulta sen verkkosivupohjan löytyy tuolta markkinointi, blogit ja sivustot ja sitten tuolta toi verkkosivu. Ja ihan aluksi voi luoda jonkun otsikon. Noin. Ja tähän taustaan voi hakea jonkun valokuvan. Mikä tässä Adobe Expressissä on kiva, että täällä on aika kattava kuvapankki myös, joten tätä pystyy sitten hyödyntää tässä, jos toki voi laittaa myös omia valokuviaan tänne liittää mukaan myös. No, tämä rakentuu sillä tavalla tämä verkkosivu, että tähän ruvetaan lisäämään sisältöä tällä tavalla niin kuin rullautuvasti. Eli koko ajan tähän ei tule mitään välilehtikategoriaa, vaan tämä on tämmöinen niin kuin jatkuvasti rullattava verkkosivu. Ja tonne sitten kun lähdetään tekemään, niin tuon plussan merkki kohdalta tuolta aina löytyy sitten ne sisällöt, mistä pääsee sitä tekemään. Eli jos halutaan ihan lähteä tekstiä, niin tonne vaikka tehtävä 1. Jos mä haluaisin tämän nyt otsikkotasolle, niin mä klikkaan tätä uudestaan. Tähän ilmestyy tämmöinen muokkausvalikko. Ja täältä pystyy sitten valitsemaan vähän asetteluita, että halutaanko keskelle laittaa, vähän jotenkin boldata, kursivoida. Mutta tuolta löytyy esimerkiksi tuon H1, niin tämä sitten muokkautuu tämän tehtävän sisällä tämmöiseksi otsikkotasoksi. Sitten ihan perustekstiä. Täältä voidaan vaikka hakea toisesta dokumentista aiemmin tuotettua tekstiä ja lisätä se tonne dokumenttiin näin. Jos haluttaisiin täältä joku kohta vaikka laittaa lainausmerkkeihin, niin se onnistuu myös tuolta samasta valikosta. No sitten täältä pystyy vaihtelemaan tätä koko tehtävän teemaa. Täällä on muutamia ilmaisia teemaa, joilla tätä pystyy vähän muokkaamaan. Ja se löytyy tuolta maalausnappulan takaa. Ja vaikka toi Trek on ihan kiva teema. Ja se muuttaa pikkusen fontteja ja sitä, että miltä ne vaikka ne lainaukset tuolla näyttää. Sitten täällä pystyy tekemään tämmöisiä erilaisia asetteluita, että jos haluaa vähän vaihella sitä tehtävän ulkonäköä, että kaikki ei tule ikään kuin vaan tuommoiseen yhteen pötköön, niin tänne pystyy sitten tosissaan tuomaan myös omia valokuvia tuohon toiselle puolelle, tai sitten käyttää just näitä kuvapankin tehtäviä. No lisäksi sen tekstin lisäksi voidaan toki tuoda tämmöisiä painikkeita. Tämä tarkoittaa sitä, että tänne käytännössä laitetaan taakse joku linkki. Jos mä haluaisin, että mulla olisi vaikka joku toinen sivusto, johon mä oon tehnyt jonkun CV:n tai mikä tahansa, niin mä teen sen tuonne linkin taakse klikattavaksi. Tässä pitää vaan aina muistaa, että niissä kaikissa dokumenteissa, mitä tuonne linkkien taakse jakaa, niin ne jako-oikeudet pitää olla sillä lailla asetettuna, että ne linkit tosissaan tästäkin toimii. Ja ihan samalla lailla tänne sitten voidaan myös upottaa videoita, esimerkiksi YouTubesta tai sitten tuolta Vimeosta. Ja tuolta vaan riittää, että se kopioitava linkki tuonne heitetään, niin se sen saman tien sitten upottaa tuon tehtävän sisälle. Se, miltä se sitten näyttää, niin on tämän näköinen oppimispäiväkirja. Ja täältä pystyy sitten, jos haluaisi rakentaa vähän tämmöistä sisällysluettelua tähän tehtävän alkuun, niin täältä pystyy näistä otsikkotasojen päältä kun vie hiiren ja tuolta kopioi ton ankkurilinkin, niin sen pystyy sitten minkä tahansa tekstin sisälle tonne kopioimaan. Jos halutaan tehdä sisällysluettelo ja sitten vaikka laittaa noin, niin sen tuon tehtävän sisältä voi käydä hakemassa noin linkit ja kopsata ne sitten tuonne
taakse ton linkkipainikkeen takaa. Niin sillä tavalla tästä alusta pystyy sitten hyppäämään, jos tulee tosi pitkä dokumentti, niin myös tuonne loppuvaiheen tehtäviin ilman, että tarvii aina scrollata tällä ihan hiirellä loppuun saakka. No se, miten tämä sitten jaetaan. Täällä jakopainikkeen alta löytyy 2 vaihtoehtoa. Tuo ensimmäinen on toi kutsu avustajia. Ja periaatteessa tässä kohtaa, jos sä haluat jakaa sen yksityisesti, niin riittää, että tuolta haet ja katsot täältä asetuksista, että kutsutut voivat käyttää. Kaikki, joilla on linkki, voi kommentoida, jolloin he saa ikään kuin semmoisen katseluoikeuden tähän dokumenttiin. Niin tuolta kopioi linkki ja sen sitten lähetät minnekä nyt haluat lähettääkään. Toinen vaihtoehto on täältä julkaista verkkoon. Mulle tää sanoo nyt, että pitäisi ostaa premium, eli käytännössä tässä taitaa olla 1 verkkosivu, jonka pystyy julkaisemaan tämän Adobe Expressin alla julkiseksi ilmaisella tilillä. Ja nyt kun mä oon sen jo tehnyt, niin tää ei enää anna sitä laittaa julkiseksi verkkoon, mutta jos olisi tämmöinen täällä olemassa, niin sen pystyy julkaisemaan ihan minkä tahansa sun tekemän jutun, niin verkkosivuksi verkkoon pystyy hyödyntämään, ja jos sulla on joku domain hankittuna, niin pystyy sen linkkaamaan tänne, eli tällä pystyy rakentamaan myös ihan oikean verkkosivun. Hyvä tässä Adobe Expressissä on oikeasti se, että tässä tulee visuaalisesti aika näyttävä, ja on tosissaan kaikki mahdolliset tavat lisätä tuota tietoa tänne, ja on toi hyvä kuvapankki käytössä. Mutta se ehkä mikä tässä ei toimi, ei saa semmoista välilehtirakennetta hirveän helposti tehtyä. Ja sitten tuon tekstin siirtely tuolla dokumentin sisällä, että pystyisi vaikka niin kuin hiirellä ihan siirtämään suoraan jonkun tekstikappaleen paikkaa tai jonkun kuvan paikkaa, niin se on vähän työlämpää, että vaatii enemmän semmoista copy-paste-työtä, niin se ei taas toimi hirveän kätevästi, mutta tykkään kyllä siitä, että miltä tämä näyttää. Tässäpä vinkki tämän tekemiseen.